Moitube. Nyt tulee toinen jakso tästä hurjan tylsästä tai hauskasta PvPstä. Ei lifeja enemmän. Ei! Joo, ei! Yksi maali. What? En halua kuolla. Joo, kato. Mie menen täältä toiseen baseen. Älkää välittäkö tuolta taustaäänistä. Ei, tää on Yellow Warksia. Ei juma. Meillä on vain yksi beissi meidän. Vai en tiedä. Leijohan! Kuole! Joo! Ei! 2 lives left! No! Noob! Noob! Se ois vetänyt nopeilla maalin. Ei! One life! Kummallakin kävi sama suunta. Kummakin veti just viimeisellä. Ja kunnilla annettiin. Joo! Ane, Pilko. Onko? Ei! Joo. Okei, otetaan seuraavan Ei tällä enää matseja, paitsi tämä yksi. Tämä on viimeinen, tämä on finaali tässä jaksossa. Miksi minä on? Finaali! Wow. Ei! Meni vain. Stop. Voihan se tänne ylös. Yes. Mitäs tääkin päättyy tasapeli tää? Pilko se. 2-0. Noniin. Pilku tän. Ei. Ei oo. Ne avaa fanka, veipä. No niin, heippa. Stop. Onko huomenna? Stop. Moi Jemppu. Kumaa. Ei toi haittaa. Mullakin tosi paljon. Stop. Anteeksi. Ei, älä! Ei! One life! Älkää välittäkö tosta tyhmistä huudastuksista. Okei, no sanotaan, että mä hävisin tämän erään. Ja Shalis, moikka!